Yli sadalla tuhannella suomalaisella on hieno keltainen kortti. Se on muuttanut museoiden käyttökulttuuria. Museokortin omistajilla on taskussaan rajaton määrä museokäyntejä. He poikkeavat museoissa, houkuttelevat mukaan myös ystäviään ja käyttävät oheispalveluja. Ei ihme, että vuonna 2016 museoiden kävijämäärät kasvoivat miljoonalla. Entä mitä kortin myyntituloille tapahtuu? Jokainen museokortin hankkiva henkilö Tuo museoalalle rahaa noin 65 euroa. Suurin osa heistä ei olisi käyttänyt vuodessa näin paljon rahaa museoiden kertalippuihin. Kortin myyntitulot palautetaan museoille museokorttikäyntien perusteella. Lisäksi osuus käytetään museokortin ja museoiden yhteismarkkinointiin sekä järjestelmän ylläpitokuluihin. Taloudellisia edunsaajia ovat siis suomalaiset museot ja museoala. Museokorttien myyntitulot ovat kuin museoiden yhdessä leipoma kakku. Tämä kakku jaetaan museoiden kesken. Jokainen korttikäynti on yksi kakkuviipale. Jos museokortin omistajat käyvät harvoin museoissa, viipaleet ovat paksumpia, mutta niitä on vähemmän. Jos he käyvät usein museoissa, viipaleita on enemmän, mutta ne ovat ohuempia. Kakun määrä pysyy samana riippumatta viipaleiden paksuudesta. Kakku paisuu sitä suuremmaksi, mitä useammat museokortin hankkivat. Museoiden tulot kasvavat siis museokorttien määrän eli yhteisen kakun kasvaessa. Sen kasvattamiseksi kaikkien kannattaa työskennellä. Myydä museokortteja. Eikä siinä vielä kaikki. Museokortin näkyessä koko museoala näkyy. Museokortin saama näkyvyys mediassa, vaikkapa lehtijutut ja kävijöiden somessa jakamat hashtag museokorttisisällöt tuovat museoille ilmaista, mutta arvokasta julkisuutta. Kun me mainostamme museokorttia, mainostamme satoja hienoja museokohteita, sekä museoita vapaa-ajan viettotapana. Kävijämäärien ja julkisen huomion kasvaessa museotoiminnan rahoitusta on helpompi perustella myös poliitikoille. Koko maan kattavassa museoverkostossa on voimaa. Mutta arvokkaimpia asioita ei mitata rahassa. Museokortti saa ihmisiä innostumaan taiteesta, tiedosta, kulttuurista ja historiasta. Myös museoiden perustehtävä, kulttuurihistoriallisten arvojen välittäjänä, täyttyy paremmin kävijämäärien kasvaessa. Museokortti on myös sijoitus sivistykseen, maailmassa jossa kaikkia tahdotaan arvottaa talous- ja tehokkuusmittareilla.